Tässä videossa me tilataan tommosella sale-robotilla ruokaa ja sit me seurataan sitä perille saakka. Me ollaan menossa testaamaan sale-robotteja. Me aiotaan selvittää niiden salaisuudet. Mä joudun varmaan syöttämään tänne kortin, katsotaan. Juu. Moro jengi. Mitä me tiedetään, mikä niistä roboteista on meidän? Se, mikä lähtee meidän suuntaan. Eikö sitä muka pysty träkkäämään koko ajan, kun se ajaa? Jep, mäkin luulen, että sitä varmaan pystyy träkkäämään. Tilauksesi on käsittelyssä. Vitun siisti. Kieltä mä. Toi on ihan vitun siisti. Siellä on se ihan menee. Vitun. Aika vitun siisti. Ei saatana. Starship. S-kaupat.fi. Hei, tää ei oo sale-robotti. Tää S-kaupat. Sen voi avata tästä. No minkä sale on? Minkä ketju sale on? Aivan niin, sehän on niin, no joo. Niinhän se on. Mutta se oli täällä toisella puolella tää sale, niin mä en tajunnut sitä. Ei sen voi avata tosta. Mä trollasin sitä seisomalla sen vieressä. Se venaa tuota memoria. Mä haluan oikeesti himaan tollasen. Voi käydä lähi-K-kaupassa sitten. No niin, me tässä odotellaan nyt sale-robottia, että me päästään inspektaamaan niiden elämänkulkua. Tää on tämmönen dokumentti näistä käytännössä. Sieltä tulee. Joo. Sitä voi tolleen trollaa, jos menee sen eteen. Niin se menee. Mitä vammanen, mitä se keuli? Hei, ystävä. Moro, jengi. Väistä apua sitä. Mitä? Annetaan sen mennä. Goofy ass. No niin, jos kattoo, kun kaksi autistia dokumentoi näitä vittu paskabotteja elämää. Kule, kos, kurikko. Jees. Ihan vittu hyvää ASMR. Se on meidän. AK situations pitää ottaa tupakka. Onkohan se tää? Niin, onkohan se tää? Tää lukee vieläkin vaan tilauksesi on käsitelty. Seuraa robotin matkaa. Hei, ostoksessa se on pakattu ja robottikuljetus on matkalla. No, se on tää. No, sillä on vilkutkin. Jep, sillä on vilkutkin. Hyvä salarobotti. Katsotaan kauan sillä kestää. Mennään itse tästä yli ja katsotaan uskaltaisiko se sitten. No niin, kattokaa siellä se menee. Hyvä äijä. Hyvä robotti. Hyvä robotti. Sitten se menee ton tien yli seuraavaksi. Voi vittu, mikä vammainen. Tää oli tosiaan 2 euroa vaan ja menee 40 minuuttia tällä ajaa. Oli joku 2,5 kilsaa tältä salelta. Mut tolle robotille sille ei tarvii maksaa niinku mitään sairaseläkettä. Sille ei tarvii maksaa niinku mitään tuntipalkkaa. Se ei oo ikinä kipeä. Se ei ikinä valita. Tää on vittu hyvä, kun kaikki autoilijat jää oottaa tätä, että ei vaan vittu mee. Jep, se oikeesti pelkää näitä teitä ihan vitusti. Noni, noni. Onko se meistä, tiekkä? Niin kuin? Ei, se näki tuo auto. Ehkä se on meistä kiinni, kun ei se vittu uskalla tulla, kun me ollaan lähellä. Selvästi on niinku fiksu siinä mielessä, jos se pääsee tarpeeksi ylitte, niin sit se vaan menee vitun nopeasti. Jep. Se jää niinku keskelle tietä kuitenkaan. Jatkamme matkaa. Kato, kato, sieltä se tulee. Nyt se lagaa täällä vähän. Menkää tekin kävelemään Alepapotin kanssa. Jep, ei se maksa kuin 2 euroa. Jep, saa vielä hyötyliikuntaa tästä. Kantaa mitä ostoskassa, niin sä voit sit vaan laittaa tähän näin ja sit maksaa se 2 euroa ja sen tuo sun puolesta nää himaa. Niin. Näin voi vaan niinku suojella ja sit tulee hyötyliikunnat samalla. Ja. Tunnistaa noin liikennevalot. Ei mun mielestä, koska tää jäi niinku seisoo vitun pitkään, kun oli vihreät ja sitten niin ajo, kun oli punaiset. Siellä se salebotti menee. Tuleeko vihreillä? Kyllä se taitaa sen tikityksen niin kuin ymmärtää. Niin, kyllä se varmaan sen tikityksen ymmärtää. Mutta jää siihen odottamaan kuitenkin. Mut tulee nytte. Anna vaan. Ja hyvin menee ylityksetkin. Kato. Lähti keulimaan.
Ei hemmetti. Tää kyllä keuli ihan hyvin joo. Vetää neljällä renkaalla. Joo. Ihan pirun kova, ihan pirun kova. Siellä menee vittu jätskiauto kanssa, mitä helvettiä. Tää on enne. Ai vittu jätskiauto tulee. Niinku, sieltä saisi muuten jätskiä. Ai vittu. Ai vittu. Nyt kyllä vähän imottaa. Ai vittu. Mikä teekö mulle näin? Mulla on tuolla sulle jäätelö tuolla robotissa. Mulla on hyvä sen seurata sitä. Mut se pitää katsoa testaa, pistää sinne jäätelöä sit. Meidän pitää maistaa, onko ne sulaneet vai ei. Jeppa, onkohan sillä joku kylmiö siellä sisällä. Jeppa, mietin just sitä, että kun sehän voi viilentää tota. Anna vaan. Haluan kuvaa maistoreen videon, mut en ole tähän kaukaa kuvaa. Pitää mennä lähemmäs. Siis jos ton joku kaataa, niin huutaako sitten, että apua, apua, meidän pitää testaa. Kissa, Alepan robotti karkaa. Alataan seuraavaan kissaa, vitu Alepan robotti. Ei, sinne se meni. Nyt me juostaan robottia kiinni. No niin. Sinne se menee. Trollaantu. Ei tarvitse kyllä urheilla sitten loppuvuonna. Jep. No niin, meneekö se punaisia päin? Ei mene. Käsää jumittaa, niin mä oon. Avataan lukitusta. Mitä vittu? Mitä vittua? Haista vittu. Ota toi kamera. Ei vittu. Miksi sä soitat musiikkia? Vittu, sä olet bontti. Ai. Monin pojat. Luuttia. Saatte jäätelöt. Yes. Onko sillä outrokin? No niin, Tinna, me otetaan. Onko sillä outroa? Onko sillä outroa? Lähetä robotti pois. Kiitos. Mukavaa päivää. No. Juu, samoin. Joo, kiitos. Mene vaan. Jep, lähde vaan. No, täällä on. Mene vaan. Saati jo luutit tää. Apua, apua. Vittu, sä ajaa yli. Joo, mene vaan. Jep, lähde vaan. Lähde voit vaan. Lähteä. Ei no. Me kaivata enää sun. Kala nyt puske, lähde vaan. Niin ja muuten, kun mietittiin, että sulaako nää, niin ei sulanut, kun siellä oli tosiaan se jääpakkaus. Jep. Että nää on ihan fresh vielä nää jäätelöt. No niin pojat, mikä on teidän arvosana saleboteille? Tosi piristävä se loppumusiikki mun mielestä, että niinku mä olisin varmaan tappanut itteni tänään, jos se ei olisi soinut jo. Kyllä niinku loppumusiikki oli todella hyvä bonari. Mut sitten kanssa, että ihmisille tuli pirun hyvä fiilis, kun ne näki ton robotin. Tai nyt tämmöstä yleistä positiivisuutta jaetaan täällä Tampereella, niin se on ihan vitu jees. Mitä tarvitaan? Jep, ois panttu voi täällä. Mä ostin tämmöset uudet mikit, niin antakaa arvosana kuvan tai äänen laadusta. Ja sit me unohdettiin laittaa tämmöset karvapaskat siihen, niin saattoi vähän kuulua tuuli ikävästi, mutta joo.